Joo, aloitin. Selkäs takana Urpo. Onkin. Nainen. Hiljaa apua. Halp. Nyt missä on? Se on viemässä sitä ihan kympillä. Joo, panoluolaan. Moi moi. Mä oon ajatellut, että se antaisi jo turpaan. Se yrittää kovasti. Kaisa tulee äiti. No niin, nyt yrittää. Hei. Kaisar. Nätisti. Pissistä jos puret, niin sit saat kyllä turpaa. Nois tällä reunalla. Noin. Kiitos. Ei kiduta pikkuneitiä.